Sarkozy ja Royal toiselle kierrokselle Ranskan presidentinvaaleissa. Työ- ja elinkeinoministeriön perustamisesta on tulossa jättiurakka. Interaktiivinen TV potilaiden ja omaishoitajien apuna Espoossa. Tutkijan mukaan Sibeliuksella ei ollut natsisympatioita. Myös ikääntyvien ihmisten ja heidän läheistensä arkea yritetään helpottaa uuden tekniikan avulla. Yksi esimerkki on interaktiivinen TV, jossa tutun television ja kaksisuuntaisen laajakaistan välityksellä ikääntynyt voi saada tietoa, palveluja ja yhteyden muihin ikäihmisiin. 76-vuotias Pellervo Arponen ottaa kotoaan yhteyden Hyvinvointi-TV:n kautta projektityöntekijä Johanna Leskelään. Joo, Pellervo täällä, terve. Terve. Soittelen siitä tulevan viikon kulttuurikävelystä. Hyvinvointi-TV on Espoon kaupungin, Laurea ammattikorkeakoulun ja TDC Songin yhteistyöprojekti, jonka avulla yritetään tukea erityisesti iäkkäitä omaishoitajia. Television helpon kosketusnäytön, pienen kameran sekä kaksisuuntaisen laajakaistan avulla saadaan reaaliaikainen yhteys esimerkiksi hoitohenkilökuntaan, studiossa olevaan asiantuntijaan tai muihin kokeiluun osallistuviin ikäihmisiin. Yhteys mahdollistaa reaaliaikaisen keskustelun. Miltä tämä liike tuntuu? Aamupäivällä pääsee jumpan avulla hyvin käyntiin ja liikunnan jälkeen on mukava jäädä vielä vaihtamaan kuulumiset muiden kokeilussa olevien kanssa. Pellervo on laitteen kautta yhteydessä muihin päivittäin. Uusi tekniikka tuo virikkeitä ja tietoa juuri sinne, missä sitä tarvitaan. Se, että se mahdollistaa asiantuntijan kutsumisen kotiin omaan olohuoneeseen juuri silloin, kun minusta tuntuu, että mä tarvitsen nyt apua ja neuvoa, tai että mä haluan osallistua johonkin tämmöiseen yhteisen ohjelmaan. Samankaltaisia projekteja on eri puolilla Suomea, esimerkiksi Vantaalla toiminta käynnistyy ensi viikolla. Espoon kaupunki on ollut tyytyväinen nyt saatuihin kokemuksiin. On välttämätöntä, että tutkitaan uusia mahdollisuuksia ja etsitään keinoja, joilla voidaan tuoda lisäarvoa iäkkäiden ihmisten elämään. Myös Pellervon mukaan jumppa notkistaa jäsenet ja yhteys toisiin tuo henkistä hyvinvointia. Se on semmoinen henkireikä ja se on sosiaalinen kanssakäyminen kuitenkin. All right. Eeva ja minun puolestani oikein paljon kiitoksia ja hauskaa päivänjatkoa.